Luonnonkivi on tärkeä osa kulttuuriperimäämme ja arkkitehtuurimme suurimmat ja kestävimmät saavutukset onkin hakattu kivestä. Kuten kaikki teollinen toiminta, myös luonnonkiven louhinta vaikuttaa ympäristöönsä. Kokonaisuutena ympäristövaikutukset ovat kuitenkin pienialaisia ja paikallisia. Tervetuloa tutustumaan suomalaisen luonnonkiven louhintaan. Luonnonkivilouhimon elinkaaren ensimmäinen vaihe on luonnonkiven etsintä. Se edellyttää systemaattista tutkimusta, jossa kohdealueen kivilajien soveltuvuus luonnonkiveksi tutkitaan. Tutkimus koostuu 2 vaiheesta, esiselvityksestä ja maastokartoituksesta. Mielenkiintoisimmat kohteet valitaan jatkotutkimuksia varten. Esiintymätutkimuksissa arvioidaan kiven ulkonäköä ja esiintymän eheyttä. Tämän lisäksi arvioidaan kiven myytävyyttä sekä esiintymän sijaintia louhintatoiminnan ja ympäristövaikutusten kannalta. Korkealaatuisilla luonnonkivituotteilla on tarkat laatuvaatimukset esimerkiksi ulkonäön ja kestävyyden suhteen. Luonnonkiven louhinta on Suomessa tarkkaan säänneltyä usean eri lain kautta. Sovellettava lainsäädäntö riippuu louhittavasta kivityypistä. Graniitin louhinnassa kiintokalliosta irrotetaan ensin suuri kivilohkare. Irrotuksen jälkeen se paloitellaan pienemmiksi lohkareiksi. Graniittia louhitaan poraamalla, sahaamalla, räjäyttämällä ja kiilaamalla. Tarvittavat räjähdysainemäärät ovat pieniä. Vuolukiveä louhitaan ketjusahoilla. Kiviblokit irrotetaan letkasta pyöräkuormaajalla. Liuskekivi irrotetaan kaivinkoneella. Liuskekivilaatat lohkotaan käsityönä. Kivilouhimot Suomessa noudattavat monia ympäristön kannalta hyväksi havaittuja käytäntöjä. Luonnonkivituotannossa louhimon ympäristöön leviää tärinää, tosin vain kiintokallion räjäytyksistä. Koska etäisyydet asutukseen ovat yleensä pitkiä, niin tärinä on harvoin suuri haaste. Tärinävaikutukset kuitenkin aina arvioidaan ja niitä pyritään vähentämään esimerkiksi asianmukaisella räjähteiden käytöllä. Melua estetään lisäksi aidoilla ja louhintasuuntien käytöllä. Ylipäätään melua hallitaan nykyaikaista kalustoa hyödyntämällä ja pitämällä riittävää etäisyyttä häiriintyviin kohteisiin. Luonnonkiviteollisuus tekee paljon töitä pölyn vähentämiseksi. Louhimot käyttävät myös pölynkeräimiä, jotka tyhjennetään kaukana liikenneväyliltä tai niiden välittömästä läheisyydestä. Moni on huolestunut luonnonkiven louhinnan vaikutuksista vesistöihin. Luonnonkivilouhimot sijaitsevat kuitenkin eheillä kallioalueilla, joilla rakoilun ollessa vähäistä myös kalliopohjaveden määrä ja virtausnopeus ovat yleensä pieniä. Toiminnanharjoittaja on velvollinen tarkkailemaan pohja- ja pintavesiä louhimon toiminta-aikana louhintaluvissa määrätyllä tavalla. Vesiä hallitaan muun muassa altaiden ja ojien oikealla mitoituksella ja asianmukaisella perustamisella. Lisäksi varmistetaan, että koneiden pesu- ja huoltoalueen vedet pidetään erillään ympäristöön pumpattavista vesistä. Luonnonkivituotannossa syntyy jätettä, kuten kaivannaisjätteisiin kuuluvat sivukivet, yhdyskuntajäte ja metallijätteet. Luonnonkivituotannon pääkivilajit ja sivukivet ovat pääsääntöisesti kestäviä ja heikosti rapautuvia, eivätkä aiheuta ympäristölle vaaraa tai happamoitumista ja siihen liittyviä sivuvaikutuksia. Esimerkiksi sivukiviä voidaan hyödyntää louhimon rakenteissa, kuten suojavalleissa. Kaikki jäte kierrätetään asianmukaisesti. Louhinnan loputtua louhimo maisemoidaan maa-aineslain mukaisesti. Maisemoinnin tavoitteena on saattaa alue turvalliseksi ja sopeuttaa se ympäröivään luontoon ja maisemaan luontoarvoja kunnioittaen. Kun maisemointitoimet on tehty ja viranomaistaholta hyväksytty, toiminnanharjoittajan kunnalle asettama vakuus vapautetaan. Maisemoitu louhimo on silloin vapaa jälkikäyttöä varten. Moni louhimo päätyy virkistyskäyttöön, harrastealueeksi tai metsätalousmaaksi. Miksi luonnonkivituotteen hiilijalanjälki on pieni? Luonnonkivi on pääosin luonnon valmistama tuote. Tuotantoprosessi kiven irrotuksesta valmiiseen lopputuotteeseen kuluttaa vähän fossiilisia polttoaineita ja sähköä. Kiveä ei tarvitse murskata tai jauhaa, eikä siihen lisätä kemikaaleja tuotantoprosessin missään vaiheessa. Kotimainen luonnonkivi kestää vertailun raaka-aineena. Sillä on matala hiilijalanjälki, joka selittyy lyhyillä kuljetusetäisyyksillä. Suurin osa luonnonkiven päästöistä tulee kuljetuksista. Vastuullisesta rakentamisesta kiinnostunut hankkiikin kiven mahdollisimman läheltä. Luonnonkiven elinkaaren käyttöominaisuudet ovat myös hyvät, kun niitä tarkastellaan ympäristönäkökulmasta. Kivi kestää käytännössä ikuisesti ja se sopii hyvin uusiokäyttöön. Kotimaisen kiven valinta tuo työtä ja työtuloja Suomeen.
Tuloista puolet jää työntekijöille ja toisen puolen tulouttavat valtio, kunnat ja sosiaaliturvarahastot. Kotimainen kivi tuo työtä sadoille ihmisille ja voimme olla varmoja, että se on vastuullisesti tuotettu.